tuomari sanoi, että pillistä mennään ja hienosti pelaa nyt Lund takakulmalle Laaksolle. Siinä tapahtuu nyt merkkausvirhe Indiansille. He eivät osaa seurata tätä tilannetta ja Laakso menee takakulmille ja Lundi tarjoilee sinne erinomaisen passin. Joka hän esitti ja joka sitten highlightissakin on pyörinyt. Lintulalla pallo, Lintula poikittaa aina, siihen hakee suoraan syötöstä, ei onnistu. Oilers kääntää, Rasmus Kainulainen, loistava syöttö ja olipa komea laukaus Justus Kainulaiselta. 5-2 lukemat taululle, Kainulaiselle illan toinen maali ja velipojalla tehot 1+2. Ja nyt Oilers karkaa 3 maalin karkumatkalle. Kyllä kääntyi hyvin siinä jälleen kerran. Jos nähdään niin kaukaa, niin liian vaikeeta haettiin Siepille tuonne takakulmaan ja todella nopeasti kääntyy. Ja ottaisin Vinskiltä ehkä pientä hassuttelua, jopa syöksyä tuonne jalkoihin. Aholta likaiset veivit ja upea nosto mailan käreellä Vinskin yli. Siellä F-liigan some-osasto niin pikkusen tuli mahlaa lahkeeseen, pääsevät tuolla hertuttelemaan, mutta kyllä nyt jo...